Pikkuhelmareiden ja Sveitsin välillä koonpanosta kiinni tässä kohtaisessa ottelussa. Tuli vaihdosta kentälle ja ampui myös pelin jälkeen rankkarista maalin ensimmäisen ottelun jälkeen. Mynger Lyö syötti Suomen toisen maalin. Samat osumat tuossa keskiviikon kamppailussa. Itselleen paikka. Paidat pääsevät riistoon. Potier pelaa laidalle. Lyö. Nyholm. Rajas, hyvä kääntö. Sveitsi pääsee kuitenkin uudestaan palloon ja näin lähtee sitten Lyö nostamaan vieraiden hyökkäystä. Suomi iskee kovaa kiinni. Kamber saa vielä pelattua sen laitaan. Lyö pääsee boksiin. Nyt näyttää pahalta, mutta Panen hyvin pystyy pitämään pallon, vaikka painetta tulee. Nousee pallo korkeuksiin. Vähän nyt sekava vaihe pelissä. Lyö. Keskitys Eglille. Anukaista pallo pomppii taustalle. Muratovic. Lyö vastaan Rajas ja Sveitsi saa tilanteen purettua ainakin osittain. Kovaa taistelua siellä. Lahikainen ei pääse ihan riistoon. Katkoja, mutta Sveitsi on toistaiseksi säästynyt takaisku. Muratovic. Lyö. Romppanen taistelee. Sveitsi pääsee riistoon. Muratovic se energisempi tuolla kentällä. Pikkuhelmarit on vielä Luotoselle, mutta tämä syöttö katkotaan. Siinä oltiin jo sellaisilla etäisyyksillä, että Rajaskin mutta siitä tulikin laukaus. Jälleen pallo käy tolpassa ja nyt Pikkuhelmarit selviää tästä. Kamber pääsee ensimmäisenä palloon. Romppanen. Rajas Holmin nosto. Sen katkoo Waldhart. Sanoisin, että jos tauolla on sitten mahdollisuus Arttu Pitkäkankaan johtaman valmennustiimin kanssa käydä asioita läpi. Näin tulee Sveitsi oikealta. Lyö. Schertenlaip, oliko paitsiossa? Ei tainnut olla, ainakaan lippu ei nouse. Muratovic. Sitten lyö keskittelyllä Suomelta. Vähän jätti siis kentän Sveitsi maalivahti ja hänen tilalleen Irina Fuchs, FC Baselin pelaaja. Se oli Sveitsin ainoa vaihto tähän toiselle jaksolle. Aura Nyholm. Alttunen ei pysty ihan jatkamaan omille. Ei kuitenkaan Muratovic keskittämään, vaan pelaa Naami Lyölle, joka yrittää tulla sieltä Rajaksesta. Heitto se on, joka sieltä annetaan. Muratovic saa pallon sieltä. Ja näin Kiviranta laukoo, mutta laukaa suoraan päin Irina Fuchsia. Jälleen toimii kuitenkin tämä suun. Nyt sitten tulee Forsströmille kiire, mutta rauhallisesti Forsström pelaa. Nyt sitten Nyholm pelaa vähän liiankin rauhallisesti. Näin tulee pahassa paikassa pallon menetys. Lyö ei kuitenkaan pääse sieltä keskittämään. Ja häntä siinä Nyholm ahdistaa. Sieltä pääsee kuitenkin Lyö nyt sitten kääntymään. Pallo keskustaan. Tolpalle pelataan. Seiro laukoo. Haiskahti käsi virheeltä, mutta se ei sitä kuitenkaan ole. Ja näin yrittää sitten Lyö. Heittää pallon peliin.
Lukemat 2-0 ja Pikkuhelmarit vahvasti toisessa voitossa kiinni. Pikkuhelmareille tulossa. Ja tästä on hyvä jatkaa sitten iltaa kohti. Eilen toki jo lisää maajoukkuefutista on tarjolla ja muutaman tunnin kuluttua jatkua. Uutta keskitystä tulee sinne ylös. Lyö. Hyvää taistelua nyt. Suomi taistelee loppuun asti. Sieltä lähtee kuitenkin tulinen. Se on Jasmin Kaurin pilli ja tämä ottelu on päättynyt ja se on tärkeintä.